Tervetuloa Sign Hero-lehdistötilaisuuteen. Ottelu Salahallissa on päättynyt. Se on päättynyt Salavilppaan voittoon Aarina Urabasket Igen Starsista lukemin 176. Paikalla Darius Moten, Atu Kivimäki, Christian Balotie ja Ville Tuominen. Otetaan Dariuksesta. We start with Darius. How do you describe this game? From our standpoint, chaotic, all over the place. A lot of times they were rushing us and we were taking that and getting out of control. And so we just kind of seemed like we were all over the place a lot in the first half, and we slowed it down a bit in the second quarter, but we just couldn't find a pace. Was it because of the Wilbur's defense? Wilbur defense, a little bit of just terrible offense, terrible passing, just us getting flustered for no reason. Tarjoaks ne kysymyksiä? Jolle jatketaan suoraan Aatu. Tänään taisi olla paikalla noin 60 karkkilalaista. Saiko se miehen syttymään tommoseen heittoviesi? En tiedä, oliko se siitä vai mikä joulun jälkeen, mutta en tiedä, heitto tuntuu hyvältä, niin mikä siihen heittäisi. Kerro vähän pelistä, minkälainen oli. No eka puoli aika me annettiin kyllä ihan liikaa hyökkirivoja vastustajalle. Kontestattiin hyvin heitto, mutta sitten kun piti saada pallo, niin sitten katseltiin siellä. Sitten tokalla puolella ruvettiin pistää niinku painet enemmän palloa ja olla tosi paljon aktiivisempia tuossa tifus, niin sitä kautta just 22 menetysuralla niin saatiin niinku pois niiden pelikonseptista. Haluaa tulla kysymyksiä? Thank you, players. Thank you. En ole enää uudestaan. Mä kuvien näin. Thank you. You want to work? No, I'm good. Bubble water. Niin, jatketaan coachien kanssa. Eli 22 menetystä, lähdetään siitä. Eli ilmeisesti ei ollut ihan suunnitelmien mukaista. Joo, ei. Ei ole suunnitelmien mukaista menettää palloa hirveän usein. Siis ensinnäkin kyllähän nyt tässä niinku kuvastaa, että kumpi ryhmä on ollut pidempään yhdessä, ymmärtää toisiaan, osaa pelaa yhteen, se on niinku ihan selkeä. Onhan tässä niinku pitkä tämmönen yhteentekemisen meininki, mitä tässä seurassa on ollut muutenkin, vaikka totta kai siellä täällä pelaajia välillä etenkin ulkomaalaisia vaihtelee ja koutsi on vaihtunut, mutta kyllä tossa niinku kuvastaa, että jätket tuntee toisiaan kuvastaa myöskin, että meillä on nyt aika monta muutosta tullut tässä ja pitää ajaa sisään asioita, nimenomaan se, että osataan juosta jotain puolenkentän hyökkäyksessä, meillä on jotain hajua, mitä me halutaan puolustaa, niin sitten valitettavan usein siinä tapahtuu niin kuin teille tapahtui tänään, että me ei olla pystytty pelaa koko kentällä harjoituksessa riittävän usein näitä siirtymätilanteita harjoittelee ja ikään kuin replikoimaan replikoimaan ottelutilannetta, mutta ne asiat, mihin me hävittiin tänään lukuun ottamatta toi liekinheittäjä tuossa aika istahti äsken tuossa vasemmalla puolella, ne oli kovin kuppeja, etenkin ne viimeiset kaksi, mutta sieltä me ekat kolme annettiin vapaaksi, niin ne meidän pitää pystyä korjaamaan, mutta oikeastaan muuten ne menetykset, niin ne on sellaisia asioita, mitkä on onneksi tällä meidän ryhmällä tulee olla helppoa korjaamaan, että siitä en ole ikään kuin huolissaan ja silti niin huono kuin me oltiin sen kolmannen jakson puoleen väliin mennessä, niin me tultiin tappelemaan ihan hyvin ja noustiin pikkuhiljaa, saatiin grindattua, saatiin vähän niin kuin meillä oli jopa mahdollisuus kääntää se matsi, kunnes Aatu ilmoitti, että ei. Ja sitten meillä katkesi selkä. Levypallon peli tänään oli ihan hyvä teille. No joo, en mä halua sanoa edes, että me niin kuin edes voitettiin sitä levypallopeliä, koska me heitettiin enemmän ohi ja ne heitti enemmän sisään, todennäköisesti voisin sanoa näin kyllä, niin siinä ja siinä kyllä. Pitää välillä niitä ylimääräisiä pallohallintoja saada sieltä ylimääräisiä heittoyrityksiä hyökkäys levypalloista totta kai, mutta mä luulen, että me niin kuin vedettiin se niin sanotusti ihan ok, mutta sieltä tulee yli huomenna vastaan Nokia, joka on, taitaa olla sarjan vieläkin paras hyökkäys levypallon joukkue, niin
niin ei toi nyt ole mikään niinku valmis asia sekään, mutta enemmän tämä on nyt elirytmittämisestä ja ymmärrystä, mitä tehdään, jos vastustaja ottaa koko kentällä. Ja ennen kaikkea, jos tapahtuu niin, että vastustaja liukastuu tai ne menee tuplaamaan jotain, meillä on 4-3 hyökkäys, niin mitä me silloin tehdään, niin on onneksi helppoja asioita korjata, kun taitotaso on riittävästi. No niin, jatketaan Ville. Joo, onnittelut anteeksi, varmaan joukkoja. Aggressiivisuus oli tänään ilmeisesti se avainsana. No joo, kyllä me sitä intensiteettiä haetaan. Et se tietysti tuon tauon jälkeen ja niin kuin näin, niin se oli semmoinen asia, mikä ei ole ihan itsestäänselvää, että se tulee. Mutta kyllä mä siinä nyt haluan sanoa, että Chris Fleming on meillä nyt, niin kuin hän teki tänään 2 pistettä, heitti 1-7. Mutta kyllähän hän sen paineen niin kuin asettaa, kyllähän on se, joka sen niin kuin intensiteetin siellä nyt paljon luo. Nyt totta kai sitten kun saadaan Tim Coleman tähän mukaan, kaikki muistaa toivottavasti alkusyksystä, kuinka hän oli niinku se, joka sitä tempoa asetti. Että kyllä me sitten on mielestäni aika hyvät palikat tähän. Et niinku, sitten totta kai nyt Mikko Koivisto, täällä on toinen peli putkeen. Siellä kun kotona nukutaan huonosti ja muuta, niin se sopii ilmeisesti Mikolle kauhean hyvin. Ja totta kai sitten Aatu peli. Mutta jos me niinku meidän aloittava takakenttä, joka on siis Flemings kantonen rannikko, tekee 10 pistettä ja joukkue tekee 100. Sieltä tulee Kivimäki ja Koivisto penkiltä tekee 41. Niin kyllähän tämä niinku positiivinen ongelma on, että meillä on aika paljon hyviä pelaajia, vaikka tästä nyt muutama puuttuukin. Samuli McNeese. Kun hän pitää sen keskittymisensä oikeissa asioissa, niin hän on kyllä erittäin hyvä pelaaja. Häntä on myös niin kuin oikeasti ilo valmentaa, että kun hän niin koko ajan kuuntelee ja yrittää tehdä asioita, hän on oikeasti hyvän tahtoinen ihminen ja yrittää oppia koko ajan. Niin hänenkaan on kiva tehdä töitä, hän on tuollaisia työkaluja, niin ei tule ihan joka päivä vastaan. Ja kyllä kun, jos muistelee sitä alkusyksyä, kun hän tuntuu, että hän oli koko ajan vähän väärässä paikassa eikä tiennyt, miten päin pitäisi olla, niin hän on aika pitkän matkan kulkenut siitä. Ja tässä on nyt vielä toinen samanmoinen 4 kuukautta aikaa, että jos hän niin kuin toisen samanlaisen loikan ottaa, niin hänestä on ei pelkästään meille paljon iloa, mutta ensi vuonna sitten varmaan jollain huomattavasti isommilla areenoilla myös iloa sitten seuraavalle työnantajalle. Että molemmille kysymykset. Villelle se, että tuon Nenonen loukkaantuminen seurauksena, niin seuraako siinä jotain? Seuraavataan pelaajan muutoksia, oletteko tiputellut? Meillä on kaikki maailman kriisipalaverit pidetty, että mitä sitten me nyt tehdään, koska toi levypallon pelaaminen on iso ongelma. Että kyllä me siihen joku ratkaisu, jotain meidän täytyy tehdä. Sitä mä en osaa sulle sanoa, että mitä me tehdään ja koska me tehdään, mutta jotain meidän täytyy siihen pystyä korjaamaan, koska ei tämä niinku nyt vielä se, että Mani pelaa näin hyvällä tasolla, että hän niinku kuitenkin muuttaa ja hallitsee sitä penttiä, vaikka ne levypallot hänelle tarttu käteen. Tänäänkin kun katsot, että hän on plus 34, 31 minuutissa, että se pätkä kun hän ei ole kentällä, niin me ollaan miinus 10 tänäänkin. Et me jäädään silloin kyllä tosi pieniksi. Totta kai Tim Coleman tuo siihen oman juttunsa, että hän on meidän paras puolustuslevypallopelaaja. Et totta kai hän siinä auttaa. Mutta kyllä niinku hirvittää se tilanne, että mitäs jos Mani tulee kuumeessa tai nilkapyörähtää tai whatever, niin kyllä Onko viides jenki? En mä osaa sanoa yhtään, että mitä me tehdään, mutta kyllä me niinku jotenkin meidän pitää nyt jotain keksiä. Ihan kuin Trenton Thompson tuossa. No nyt totta kai hän niin Perniössä tietysti pelaa, ja nyt sit, kun me saadaan toivottavasti Tim Coleman tuossa vuodenvaihteen jälkeen mukaan, niin totta kai hän sitten myös auttaa paljon. Et siinäkin on myös vielä se, että me ei välttämättä haluta tehdä nopeasti mitään hätiköityä ratkaisua, että jos kun Coleman tulee takaisin, jos homma alkaa rullaa ja näyttää, että me pystytään small balliin pelaamaan. Siis niin kuin mä sanoin, että me tehdään jotain, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että me vaihdetaan pelaajia, se voi olla, että me muutetaan pelitapaa. Että me aletaankin pelaa pienellä viisikolla ja tuplailee ja niin kuin tämmöistä muuta. Että onhan näitä vaihtoehtoja monia. Aika riittää siihen. Että no, se on sitten eri asia, mutta toisaalta tässä on nyt kuitenkin playoffien alkuun on aikaa. 3 kuukautta. Tää? 3 kuukautta, hyvä. Niin. Taitaa olla kuitenkin vielä enemmänkin sitä. 3,5. Niin. Mutta nämä on kysymykset. Valitettavasti tässä yhtälössä on semmoinen, että kun suomalainen runkopelaaja putoo pois, niin siihen on hirveän vähän niin kuin yksi yhteen ratkaisuita korjata tai paikata. Et katsotaan nyt, mitä tässä keksitään. Kyllä tässä kaiken näköistä on pyöritelty, mutta ei mitään valmista ratkaisua tai valmista sapluunaa, niin ei ole olemassa. Kuinka muuta? Ennen.
Lähdetään kotiin. Kiitos. Lähdetään kotiin. Kiitos.